Tarmo Reunanen Tepsin aurinkogolf-turnauksessa. Varmasti eräs tyylikkäimmistä pelaajista. Miten kierrokset meni? No ihan kohtalaisesti, että kesän toinen kierros. Ja oli alku ihan hyvä ja sitten vähän energiat loppu. Mutta kyllä mä ihan tyytyväinen olin, että oli tosi mukava pelata. Mites kesän omat treenit koskien ensi kautta? Huhuja on kuultu, että kuntotestit on mennyt erittäin hyvin. No on kyllä hyviä kokemuksia, että eteenpäin on menty ja kyllä niin kuin luottavaisin mieli kohti kautta ja hommi on vielä paljon edessä ja onneksi tässä on vielä aika kehittää ominaisuuksia, mutta kyllä mä niin kuin tosi luottavaisin mieli. Minkälaisia kesäsuunnitelmia on tulevalle kesälle, että onko ilmeisesti New Yorkin matka on tulossa ja minkälaista muuta suunnitelmaa? No joo, tossa juhannuksen asti painetaan kovi hommi joukkojen kanssa ja sit se on heti juhannuksen jälkeen sunnuntai tänne New Yorkiin ja siellä menee sit viikon leiri ja sit varmaan vähän lepoa ja sit onkin muutama viikko aikaa sit kehittää niin omi isompi kehityksen kohteita ja siinä se nopeasti kesä sit meneekin ja tullaan takaisin joukkojen kanssa.